Tiettäkö, meikäläinen on jälleen kerran istunut tän oikeastaan koko päivän tässä tietokoneella. Ja mua alkaa hiljakseen pelottaa, että mikä päivä on se onnenpäivä, kun iskee lottovoitto ja meitsi saa joku veritulpa jalkaan tai muuta tällaista. Mua tuntuu, alkaa tuntua, että tää on tosi niinku epäterveellistä tää touhu jo hiljakseen. Sitten mä totesin, että niin, mulla on tää moottorisoitu, niinku mulla on moottori tuossa pöydässä ihan sitä varten, että mä voin nostaa sen ylös ja tiettäkö seistä ja tehdä hommia seisaltenkin. Jostain kumman syystä sitä on kyllä viimeisen puolen vuoden aikana tullut käytettyä erittäin vähän. Mut joo, mä totesin, että nyt me heitetään tämmönen kompromissi ihan sama, mä kuvaan vaikka seisalta ja sitten videota, että ei joka siinä. Itse asiassa on sinänsä hyvä, koska mä kuitenkin normaalisti niinku... Tiedättekö, aina kun mulla on sosiaalinen tilanne tai silloin kun mä kuvaan videota, kun tääkin on vähän semmonen, että aivot on semmonen sosiaalisessa mentaliteetissä vähän niinku niin. Mä oon hirveen semmonen niinku eleikäs, tiedättekö, mä vähän niinku, mä pyöritän mun niinku naamaa ja käsiä ja tämmösiä kaikkia, vääntelen semmosiin asentoihin ja niinku silleen, että mä ilmaisen sille jännästi itteeni. Vähän niinku silleen, tiedättekö, jotkut italialaiset, jotka on koko ajan silleen pastaa, pizzaa, älä ja heiluttelee käsiä silleen ja asottelee joka suuntaan. Ei nyt ehkä ihan silleen kuitenkaan, mutta vähän silleen, tiedättekö, siinä on jotain sellaista samaa, että mä niinku ilmaisen itseäni jossain määrin. Samalla silloin, kun istuu videoilla, niin sit vähän katoo semmonen juttu, että ei oikein pysty samalla tavalla ilmaisee itseäni. Ja tää ehkä voi olla hyväkin juttu, mutta sit samalla siinä semmonen aika negatiivinen puoli, että siis tää tausta menee niinku niin... Tiettäkö, en mä nyt yritä sanoa, että mulla normistikkaa on semmonen halle, kaikki on silleen halleluja, luki ihana, sulla on ihan täydellinen tausta, mä haluan katsoa näitä sun videoita pelkästään sen takia, että sun tausta näyttää niin hyvältä. Siis kun normistihan mulla tiettäkö niinku täällä suunnassa on kaikki ne kiinnostavat jutut, mutta te näette ton suunnan. Mut... Nyt kun mä nostin tätä pöytää, ja siinä samalla myös tietysti tuo kameraa, niin nyt siinä ei näe niitä mitä vähäisiä juttuja, niin vähäisiä kiintopisteitä, mitä tuolla on vaan. Se käytännössä valkoista seinää näkyy vaan tuolla noin silleen, että kaikki on, jes kiitti Luki, kun sä näytät meille tätä hienoa. Mutta osalta mä mietin kanssa sitä, että sit onhan se, YouTubessa on se pingviinikaveri, mikä Penguins nolla tyyppi. Se, en mä, siis jenkkityyppi, joka siis sehän kuvaa niitä se videoita koko ajan sieltä niinku läävästä, mitä se kutsuu huoneeksi. Tai sille, ja se on kyllä tosiaan niin verbaalinen mestari, niinku se kaveri. Niin sehän on koko ajan jossain trendaotistalla, niin saadaan miljoonittain näyttökertoja ne videot, niin silleen, että miksei tää nyt voisi toimia. Mutta sit mä oon toteen kyllä, että niin tosiaan, niin kuin mä äsken sanoin, niin se on semmonen verbaalinen genius, sit se meitsi on tämmönen jaarittelija. Toisaalta, jaaritellaan nyt vielä vähän lisää, eikä mennä vieläkään tuohon oikeaan asiaan, koska mä tykkään jaaritella, sori. Koska mun täytyy sanoa, että jaarittelu on oikeastaan mun mielestä vähän semmoinen suomalainen nöyrä ilmaisu tälle, mitä mä teen. Koska siis ei mulla olisi ongelmaa tavallaan mennä oikeasti siihen asiaan, jos musta tuntuu, että se olisi niinku super tärkeetä mennä siihen asiaan. Itse asiassa Breath of the Wild, te tiedätte, mun katsojat on pääasiassa joko kattonut jotain läpipelua tai pelannut itse Breath of the Wild. Te tiedätte, että Breath of the Wild on semmoinen peli, että siinä on niinku silleen, että hei, hoida noi Divine Beastit, tuhoa Ganon. Se on niinku se perus niinku se niinku se pohja siinä pelillä. Mut samaan aikaan siinä on ihan hirveesti kaikkia sivujuttuja. Ja mä nimenomaan tykkään siitä pelistä sen takia, että siinä on niin paljon kaikkea, mikä muu kiinnittää huomiota ja tälleen. Siinä on muutakin sisältöä kuin pelkästään se tarina, eikä se on niinku semmonen niinku vapaampi, tiettäkö. Niin mulla on ihan sama näissä videoissa, että mulla on niinku joku mihinkä mä yritän mennä, mut mulla ei ole väliä tavallaan, mitä mä menen sinne. Jos siinä matkan varrella tapahtuu kaikkea muuta eksoottista, niin olkoon. En mä tiedä, tää on niinku, joo, Luki just vertais itseänsä viime vuosikymmenen parhaaseen videopeliin, niinku sille. Mut siis tiettekö, en mä pidä tätä muuten niinku turhana, vaikka tää ei oo se tavallaan pääpointti tällä videolla, mitä mä näis muuten hölisen, niin mä pidän tätä kuitenkin kans ihan olennaisena. Mä tykkään tosi paljon tälleen niinku pölistä, mitä sattuu. Ja tosi moni myös tykkää katsoa sitä, joka on tosi hämmästyttävää, ja mä oon kyllä oikeesti kiitollinen siitä. Jos ollaan ihan täysin rehellisiä, niin tää video on itseasiassa tehty just niin päin, että kun mulla on yleensä silleen, että mulla on joku asia, mistä mä haluan jakaa mun mielipiteitä ja niinku haluan päästä pöliseen kameralle. Mut tää video on tehty niin päin, että mulla oli semmonen fiilis, että mä haluun pölistää kameralle. Ja sit mä vasta voisin miettiä, että mitäköhän mä voisin pölistää kameralle. Tosiaan mulla on nyt viime aikoina ollut muutenkin silleen, että mä oon ollut ylipäätänsä tosi tyytyväinen kaikkein niinku silleen kontenttiin, mitä mä oon tavallaan tuottanut. Musta tuntuu, että mä oon tehnyt ihan hyviä videoita ja niitä on ollut tosi kiva tehdä. Se on ollut niinku silleen, että Larenka on ollut tosi kiva pelaa Lego Star Warsia. Muitakin kaikki pelijuttuja on ollut yllättävän kiva pelata. Ja mulla on ollut suunnitelma itse asiassa, että mä harkitsen vahvasti, että mä pelaisin tämän Resident Evil 7 niin kuin läpipeluna läpi, koska siis ihmiset tykkäs aika paljon. Kaikki melkein kommentit, mitä siinä se Resident Evil 8 demo pelailu sai, niin ne oli kaikki tosi positiivisia. Hirveän moni halusi niin kuin
nähdä, niin mä harkitsen tällä hetkellä vahvasti, että mä aloitan pelata sota. Siis samaan aikaan se on semmonen, että mä ihan hirveä, miksi hemmetissä mä pelaisin ton, mutta samaan aikaan siinä on semmonen kiehtovuus. Se ylipäänsä noissa kauhujutuissa vähän semmonen, että samaan aikaan ihan hirveä, mutta samaan aikaan se vähän niinku kiehtoo, tiettäkö. Satunnaiset striimit tolleen, että viikonloppuisin pelaavat Unchartedin läpi kerralla, niin toi on ollut tosi kivaa. Ja ylipäänsä se on kiva tunkea näitä pölinävideoita, mä haluun näitä kans sekaan. Syksyllä, siis mä tykkäsin kyllä tehdä kaikkia luukisia ja tällaisia, mutta samaan aikaan ne vei niin pirusti aikaa, että silloin kun, että jos mä, haluanko mä tehdä yhden luukiset videon, kuluttaa siihen niin 10 tuntia, vai se, että mä kuvaan siinä samassa ajassa vaikka 5 jotain muuta videota, niin sit se on vähän silleen, että kun yksi luukiset video viikkoa, vai sitten mä pystyn kuvaan kaikkea muuta kivaa, niin se on vähän semmonen niin balanssitilanne, ja kyllä mä oon tällä hetkellä ollut taas tyytyväisempi ja tosi paljon motivoituneempi YouTubea kohtaan. Vielä kun mä vaan pystyisin olemaan katsomatta analytiikkoja niinku ollenkaan, niin se olisi kiva. Mä oon aika tyytyväisenä ollut sille, että mun ei tarvinnut hirveästi vahdailla mitä niitä YouTube-statistiikkajuttuja ja tällaisia, mutta aina välillä kun sinne vähänkin eksyy, niin se on aina jotenkin niin kankeeta. Sitten ei millään, vaikka siinä olisi 5 juttua, mitkä näyttää silleen, että julukin hyvää työtä teet, mutta kun siellä on se yksi juttu, mikä on silleen, että menee päin persettä, niin sit se jää niin paljon pahemmin mieleen, niin se on semmonen, mihinkä ei pitäisi koskea, mutta kun se on niinku samaan aikaan vaikeeta, en mä tiedä, tiedättekö te, mut joo. Mut joo, oli mulla nyt siis ihan oikeatakin asiaa, mulla oli tarkoitus vaan pikkusen pölissä tota Nintendo Switch, mahdollista se Nintendo Switch Prosta. Ja minkä takia se olisi mun mielestä erittäin huono idea Nintendolle. Nintendo Switch ihan myi, ja myi oikeastaan vieläkin ihan todella hyvin. Se on ollut Nintendolle tosi menestyksekäs konsoli, ja ihmiset on tykännyt Switchistä ylipäätänsä todella paljon. Joka ei oo mikään yllätys, koska sehän niinku, se on mukavan näköinen, se on mukavan tuntunen, se on tosi kätevä laite, ja sille on sika hyviä pelejä. Et siinä on niinku melkein kaikki, mitä tarvitaan. Ainut asia, mitä ihmiset on niinku Switchistä kaivannut vähän enemmän, niin olisi ollut enemmän tehoja. Koska se on jäänyt Pleikkari 4:lle ja Xbox Oneille, niinku jäi jo heti alusta lähtien pikkusen kyykkyyn. Mutta Nintendo pärjäs kilpailussa vielä sen takia niin hyvin, koska Nintendo Switchillä kuitenkin pyöri aika lailla samat pelit. Jos on lahjakas koodaaja, niin se on pystynyt niinku tunkemaan sen saman pelin myös Switchille. Kuten esimerkiksi on sellaisia ihan niinku naurettavia pelejä, millä ei olisi mitään oikeutta edes pyöriä Switchillä, kuten esimerkiksi niinku Doom Eternal. Tiedättekö, Doom Eternal näyttää ihan sika hyvältä, tai siis se näyttää ihan sika pahalta, se on niinku kunnon nästi peli, ja se on kunnon semmonen, joka niinku häijyy tekee, kun se on niin yököttävä peli välillä. Mut siis tota, sillä ei olisi mitään oikeutta pyöriä niinku Nintendo Switchin kaltaisella muutaman sadan 5 wattin leivän paahtimella, tiedättekö. Se on niinku ihan silleen, että sen ei kuuluisi toimia sillä, mikään niinku aivosolu ei sano, että hei, tää tulee pyörimään tolla. Mut jotenkin siis, toki se resoluutio on sika paljon matalempi, se pyörii vaan 30 fps, et ei se niinku, ei se todellakaan niinku silleen sama peli, mut se kuitenkin vielä tuntuu Doom Eternalilta. Niin samoja pelejä on silti pystynyt tuomaan Switchille, mikä on tehnyt Switchistä voittavan. Silloin, sen takia sillä on ollut niinku paljon muitakin hyviä pelejä kuin pelkästään Nintendon omat eksklusiivit. Mutta tosiaan nyt Nintendo alkaa olemaan vähän semmoisessa kinkkisemmässä tilanteessa, kun toi Pleikkari 5 ja Xbox Series-konsolit tuli. Ja tiettekö, koska aikaisemmin se tilanne oli silleen, että Nintendo Switchin tehot oli tässä ja Pleikkari 4 ja Xbox One on tuolla. Nyt kun Pleikkari veti vielä ja Xbox veti semmoisen tempun, että ne teot meni tonne, niin nyt alkaa olemaan semmoinen tilanne, että jos joku peli tehdään Pleikkari 5:lle tai Xbox Series-konsoleille, niin sä et enää pysty, vaikka sä kuinka hyvä koodaaja olisitkin, niin kun sä et fysiikan lakeja pysty kuitenkaan sen vertaan rikkomaan, että sä saisit tuotua sen pelin myös Nintendo Switchille silleen, että se tuntuu vielä samalta peliltä. Toki sä voit tuoda sen silleen, että se pyörii joku 3 fps, tiettäkö silleen, että se niinku näyttää diaesitykseltä. Tai sitten silleen, että sä vaan poistat ne kaikki grafiikat silleen, että sulla on suurin piirtein 4 palikoita. Tiettäkö räiskintäpeli, missä sä niinku ammut palikoilla palikoita käytännössä. Mutta se ei niinku enää tunnu samalta peliltä. Niin se alkaa tulla nyt hiljakseen vastaan, ja Nintendo on melkein pakko reagoida tähän jotenkin. Ja Nintendollahan on oikeastaan vähän niinku 2 vaihtoehtoa. Nyt kun Xbox ja Pleikkari normalisoi tonnoin, että hei, konsoleillekin voidaan tehdä tollasia puolen välin niinku upgradeja, kuten Pleikkarille ja Pro ja Xbox One X, niin Nintendo voisi tehdä Nintendo Switch Proon tai Nintendo Switch 2. Mutta mä oon ehdottomasti sillä kannalla, että Nintendo voisi jo nytte tuoda markkinoille Nintendo Switch 2. Pro-version isoin ongelma oli selkeästi se, että Pro-versiot on vähän niinku totuttu siihen, että jos tulee Pro-versio, niin sit se tulee silleen, että hei, mä voin pelaa samoja pelejä Pleikkari 4:lla tai Pleikkarilla Prolla, tai Xbox Oneilla tai Xbox One X:llä, tiettäkö, että jes, sama laite, mut noi, jolla on toi Pro, niin ne on sellaisia Pro-gamereita, niillä on semmoset, tiettäkö, true-pelaajalla sit päässään, ne vetää siellä silleen niinku ihan hiässä niitä matseja silleen, ja hiki valuu pakaroista ja kaikkialta muualta silleen, niin se Pro-versio on aina niinku sellaista varten.
Ja sit tota, ne on sellaisia hipstereitä, jotka käyttää sitä normilla, että ne on sellaisia satunnaisia pelaajia, ne on sellaisia taiteilijatyyppejä, tiettäkö, jotka niinku tulee silleen illaksi kotiin aina välillä, ja sit on silleen, hei, tämän pelin mä voisin pelata, kun tulee uusi semmonen siisti tarinapohjainen peli, niin se on silleen, no, tää on ihan cool, vois pelata ton, tiettäkö. Totta kai niinku nää nörtit, niinku me, niin kyllähän me tiedettäis, että hei, esimerkiksi tää peli pyöris vaan pleikkari, eiku siis pleikkari, kun ne, pelkästään Nintendo Switch Prolla. Mutta sitten taas kun sä oot semmonen niinku 10-vuotias satunnainen pelaaja ja sit se on sun fudismutsi, joka käy ostaa sulle pelejä, niin eihän ne nyt tiedä yhtään sitä, että mitkä pelit pyörii pelkästään Prolla ja mitkä pyörii normilla ja tälleen. Ja se meni hirveen monimutkaiseksi. Niin mä melkein toivon, että Nintendo nyt viimeistään kahden seuraavan vuoden sisällä tois Nintendo Switch 2 markkinoille, jossa olisi niinku oikeasti niin paljon tehoja, että ne pystyis edes niinku tuomaan samoja pelejä kuin mitä pleikkarin tota vitosella ja Xbox Series konsolella on, niin Switchille. Niin ne ei tarvi pyöriä mitenkään 4K tai näyttää miltään hallelujalta, mutta tiettäkö, siis niinku tietenkin, se on, jos on niinku käsi, myös käsikonsoli, on se nyt ihan loogistakin. Kun se, että noi Xbox Series X ja varsinkin pleikkari vitonenkin, ne on jäätävän kokoisia mötikkäkonsoleita. Tossa niinku katsoin, niin jäätävän kokoisia mötikkäkonsoleita vaan sen takia, kun ne vaatii sitä, ettei ne ylikuumene ja hajoo. Niin se on ihan ymmärrettävä, että joku käsikonsoli, tiettäkö, ei ihan samalla grafiikalla pyörisi. Mutta tota, se, että se kuitenkin pyöris, niin se olisi erittäin tärkeää Nintendolle nyt. Nintendohan itse asiassa tuossa joku vuosi sitten tyyliin, niin hän sanoi silleen, että ei me olla tuomassa mitään uutta konsolia nyt vähän aikaa markkinoilla, koska Nintendo Switch myy niin hyvin, niin mitä syyttä suotta. Ja toki, joo, kyllä mä ymmärrän. Ja siinä kohtaa ei ollutkaan mitään järkeä tuoda mitään proota ja jakaa mitään markkinaa kahteen osaan tai mitään tällaista, mutta nyt kun niin se markkinatilanne on hiukan muuttunut, tai muuttuu tässä koko ajan, kun noita tulee enemmän noita Pleikkari Vitasen ja Xbox Series-konsoleita ihmisten koteihin, niin muuttaa tätä ympäristöä hiukan. Mut joo, tää nyt oli ihan... Joo. Vitsi, tää oli erittäin semmonen, että professori Luugi puhuu, tai silleen... Mä olisin halunnut tehdä semmonen viihdyttävän pölinävideon tai tälleen, mutta... En mä tiedä. Mulla oli vaan nyt semmoset nää professorilasit tässä päässä lähinnä, ja sit se oli sellaista, että keskitytään näillä niinku... Kertoo jotain hirveitä faktaa, mutta nyt tuli kauhean viihdyttävän. No olkoon. Kiitos kun katsoitte kuitenkin. Skämmäsin teidät ainakin ihan hullua clickbaitillä tähän. Mitä jos me tehtäis vaikka silleen, että te voisitte jatkossa laittaa kommentteihin jotain aiheita, mistä haluisitte, että mä voisin puhua. Kyllä mä veikkaan, että mulla riittää, tiettäkö näitä juttuja, kun kyllähän koko ajan tapahtuu maailmassa kaikkea. Mulla on aina silleen, että mä haluan aukoa mun päätön kaikista pippuajasta ja tällaista, mutta tiettäkö, se olisi ihan niinku kätevää, jos mä vaikka olisin saada jotain sellaisia valmiita aiheita. Et sit jos tulee ongelma, mä että mä en keksi mistä puhuu. Mutta pakottava tarkoittaa saada kuvattu sellainen pölinä video, niin se on aika kiva, jos te helpottaisitte mun elämää.